Ja sit kun se on oikealla sijainnilla, niin super isot kehut, hyvä, just noin. Ja sitten sivuun pidä käsi ihan samassa sijainnissa. Jees, juuri noin, hyvä. Supernätti. Ja oota vaan. Jees, sieltä se tuli, hyvä. Noin, superhyvää. Oota vaan. Anna se tekee itse päätöksiä, älä ohjaa yhtään. Joo, just noin. Hyvä. Tee pikkasen pienempi askel seuraavaksi. Ihan 10 senttiä riittää. Jees, Ika, hyvä. Just noin. Joo, juuri noin. Just tosi hyvä, juuri noin. Super hyvä. Ai miten hieno, ihan sikanätti. Hyvä, noin. Ja sit vaan karkaat siltä ja katot mitä se tekee. Melkein. Jees, hyvä! Sieltä se tuli.